Ai jaha, vanhat tekijät. Ismo Laitila ja herra Taalasmaa. Seppo Taalasmaa. Sä voit lähteä vaikka kotiin. Ismo, lopeta! Enhän mä nyt tosissani. Mä vaan lyön sua. Ja vielä pesäpallo mailalla. Ovi auki! Helvetin super. Annekin. Avaa! Kas niin. Kiitos kun muistutit mua. Kiitos, hei hei. Ja turpo kiinni. Mitä helkkaria? Ismo! Ismo! Ai minä vai? Kuulit sä? Mitä? Joku kolahti. Tää. Noin! Sä ymmärrät tasan tarkkaan, mitä mä tarkoitan. Reitti selvä. Tommosen takia pitää herätä hyvästä unesta. Mitä? Oi saakeli! Paketti hiivaa. Mehumaija. Mitäs? No eihän tosta kapinesta mitään haittaa. Eikö? Ei. Paskaa. Sitä se Karikin sanoi. Elinaa. Ei. Ulla. No ei todellakaan. Kari. No niin. Ullo. Seppo. Niin. No niin. Ullo persuksi. Ullo. Hei! Seis! Let's! Homo, sinne meni! Hyvät viski. Nyt sä saat turpaas! Ai vähän hauska tutustua. Missä? Tässä. Tervessä. On se sitten meikäläisen etsittävä itselleen ikioma viski. Appelsiini. Luritetaan sokeria persuksin siitet. Paljon iloa. Mitä helvetti? Voi saakeli tätä saakeli. Sokeria. No hei, mitä väliä? Seppo, ei kai vaan sun takavista. Seppo. Huomenta. Paskiainen. Niin. Mä oon kyllä tehnyt itsestäni täydellisen. Suonikohjut. Sinä turpa kiinni nyt! Otamme tästä. Seppo. Annas kun minä autan. Tikku mulet ja heti. Seis! Vittu. No te helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista. Mä en tiedä. Jaksat. Ja en varmaan! Voi sentele! Tätä paskaa. Hei! Meinaat. Sä puukotaan mua! Ehkäpä. Seis! Tappo melkein. Perhana. Mitä toi on? Appelsiinipuutikku ja... Voi helvetin. Vittu. Lopeta! Joo. No en! Tämmönen. Ei. Vittu, nyt mä sekoisin. Et voi olla tosissas. En. Kyllä. No kyllä tämä tuli nyt jo selväksi. Hei, minne sulla noin kova kiire on? Enpä oo tullut ajatelleeksi. No eihän tästä nyt mitään tule. Koita nyt rauhoittua! Oho, kello onkin jo noin paljon. Mä lähden tästä käymään kuussa. Heippa. Mitä helkkaria? No kai sitä nyt voi kerran kuussa. Kuussa? Vähän puhastella. Ehkäpä. Otamme tästä. Joo, niin varmaan joo. Kas niin. Oliko sulla rankka päivä makuuhuoneessa? Omassa kodissani mä saan tehdä ihan mitä mua huvittaa. Niin varmaan joo. Kyllä. No ei kai. No niin. No niinpä niin. Rölli. Ismo! No en! Musta aukko. Niin. Pelkäät sä mua? Seppo, älä jätä mua yksin. Sinne meni helvetin Seppo, joka Ismo tappo. Oho. Ei helvetti. No voi 5 tonnia. Ismo! Mä vaan yritin hypätä sillalta alas. Höpö, Jukka. Joku musta mies. Vaihto ja putket. Joskus 32. Niin on, ja ottanut lisää velkaa. Siis omaan kotiin. Ei kun vittu. Hei, just Seppo kyyti. Niin, puuhastellaan. Tania. Oi.
Ja minähän en teidän apuanne kaipaa. Tuoksuuko täällä Sepol paska? Ehkäpä. Voi helvetin. Mut hei, nää mun housut tarvis pestä. Hei! Apua. Apua. Seppo, hei. Kyllähän mä itsekin tiedän, että apua tässä kaivattais. Apua. Seppo. Hei! Mä myönnän sen, että mä tarviin apua. Seppo. Anna nyt mennä oikein koko rahaa. Eikä susta nyt oo enempää. Ei helvetti. Kyllä tänne paskaan mahtuu. Ei todellakaan. Kyllä. Ullako sulle tän kravatin on aikaisemmin sitonut, kun et vieläkään osaa? Älä. Hei! Mitä helkkaria? En minä tiedä. Kyllähän mä itsekin tiedän, että poliiseja ja sheriffejä tässä kaivattais. No niin. No niinpä niin. Ja nyt ulos täältä. On olemassa semmonenkin sanonta, että kannattaa pitää turpo kiinni. Jos laitella on tosi vihainen. Minkä takia sä oot nykyään aina niin kireä? Mitä ihmettä se sua liikuttaa? Et voi olla tosissas. Ettes yhtään. Hiljaa! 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 Tästä irteen tapaa sun! Mitä? Sinä turpa kiinni nyt! Voi helveti. Musta! Homo. Pervo. Hirsikkä, peruna, muussi, tomaatti. Homo. Nakki. Pervo. Narkkari. Seppo. Ja ymmärrän oikein hyvin sen, jos sä haluut turpaas. Mäkätät, komentelet, määräilet. Sinä turpa kiinni nyt! No, hyvä olla. Mistähän tää kaikki sai oikein alkunsa? Mietipä sitä. Kuka teki mitä ja kenen kanssa? Miksi tekis? Tai no, isoäidin reseptin mukaan.